Herra ministeri, hyvät 218 valtakunnallisen maanpuolustuskurssin osanottajat, hyvät naiset ja herrat. Toivotan alkavan maanpuolustuskurssin osanottajat tervetulleeksi puolustusvoimien vieraaksi perehtymään kokonaisturvallisuuden ja sotilaallisen maanpuolustuksen järjestelyihin sekä ajankohtaisiin turvallisuuskysymyksiin laajasta yhteiskunnallisesta näkökulmasta käsin. Hyvät kuulijat, valtioneuvoston kesällä julkistetussa ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa on viimeksi linjattu tahtotila sotilaalliselle maanpuolustuksellemme ja sen mitoitukselle. Selonteon mukaan Suomi ylläpitää turvallisuusympäristöön suhteutettua kansallista puolustuskykyä aseellisen hyökkäyksen torjumiseksi ja jatkaa puolustusyhteistyötä. On aiheellista tarkastella hieman laajemmin, kuinka ja millä edellytyksillä mainittuun vaatimukseen turvallisuusympäristöön suhteutetusta puolustuskyvystä tämän päivän heikentyneessä ja nopeasti muuttuvassa turvallisuusympäristössä voidaan vastata. Tarkastelussa on syytä huomioida myös sotilaallisen maanpuolustuksen taloudelliset realiteetit sekä pohtia, miten puolustusvoimat asemoituu kansalaistemme silmissä. On laajasti tunnustettu, että turvallisuusympäristömme on muuttunut viime vuosina epävakaammaksi ja ennustamattomammaksi, samalla kun sotilaallinen toiminta lähialueellamme on voimakkaasti lisääntynyt puolen vuosikymmenen takaisin aikaan nähden. Venäjä on tuonut uusia asejärjestelmiä rajojemme läheisyyteen ja vahvistanut joukkojen läntisen sotilaspiirin alueella. NATO-maat ovat niin ikään vahvistaneet itäisen Euroopan ja Baltian alueen puolustusta sijoittamalla alueelle pysyviä joukkoja ja järjestelmiä. Samoin Ruotsi suuntaa voimavaroja kansalliseen puolustukseen. Perinteisen maalla, merellä ja ilmassa tapahtuvan toiminnan lisääntymisen ohella myös tietoverkoista ja järjestelmistä, kyberistä, on tullut sodankäynnin toimintaympäristö. Digitalisaation ja tietoverkkojen haavoittuvuuden myötä tiedosta on tullut keino vaikuttaa niin sotilaalliseen vastustajaan kuin muuhun yhteiskuntaan, monia perinteisiä tapoja laajemmin ja nopeammin sekä tarvittaessa myös peitetymmin. Perinteisiä ja uusia sodankäynnin keinoja voidaan niin ikään käyttää yhdessä monin eri tavoin. Ulkoinen ja sisäinen turvallisuus limittyvät toisiinsa tai niitä voi olla jopa mahdotonta erottaa toisistaan nykymaailmassa. Moniulotteisimpia uhkia vastaan ei voida puolustautua vain yhdellä keinolla tai yhden toimijan toimenpiteen, vaan tarvitaan laajaa yhteistyötä eri viranomaisten, järjestöjen ja elinkeinoelämän kanssa uhkiin vastaamiseksi. Suomen kokonaisturvallisuuden malli tarjoaa tälle yhteistyölle lujan perustan. Tämä saatettiin todeta myös keväällä päättyneessä valtionhallinnon valmiusharjoituksessa Valhassa. Harjoituksen pääteemana oli nimenomaan hybridiuhkiin varautuminen. Parhaillaan valmisteltavana oleva sisäisen turvallisuuden strategia ja ensi vuoden syksyyn mennessä valmistuvaksi suunniteltu yhteiskunnan turvallisuusstrategian päivitys varmistavat osaltaan, että kokonaisturvallisuuden toimet ja järjestelyt pysyvät ajan hermolla. Turvallisuusympäristön muutos edellyttää meiltä entistä kokonaisvaltaisempaa tilannetietoisuutta, kykyä havainnoida ja muodostaa ymmärrys perinteisissä toimintaympäristöissä ja tietoverkoissa syntyvistä uhista. Valmistella oleva lainsäädäntö sotilas- ja siviilitiedustelusta on oleellinen lisä turvallisuusviranomaisten tilannetietoisuuden parantamiseen. Tällä lainsäädännöllä varmistetaan valtion ylimmän johdon päätöksenteon perustuminen parhaaseen mahdolliseen tietoon. Samalla mahdollistetaan viranomaisten kyky ryhtyä uhkien torjuntaan tarpeiden mukaisesti. Ennakkovaroitusaika sotilaallisten operaatioiden toimeenpanosta on lyhentynyt. Esimerkiksi operaatiot Itä-Ukrainassa ja Krimin niemimaalla alkoivat yllättävästi ja ilman merkittäviä näkyviä valmistelutoimia. Ennakkovaroitusajan lyheneminen edellyttää meiltä paremman tilannetietoisuuden lisäksi myös kykyä vastata nopeammin syntyvää uhkaa vastaan, eli parempaa toimintavalmiutta. Olemme monin tavoin kehittämässä valmiuttamme. Kesällä voimaan tulleet muutokset asevelvollisuuslakiin ovat yksi esimerkki valmiutemme kehittämisestä. Reserviläisiä voidaan nyt määrätä tasavallan presidentin päätöksellä kertausharjoituksiin ilman 3 kuukauden ennakkoilmoittamisaikaa Suomen turvallisuusympäristössä ilmenevän välttämättömän tarpeen sitä edellyttäessä.
Samoin lakiin kirjatut pidennetyt kertausharjoitusvuorokausien enimmäismäärät ja suostumukseen perustuvat vuosittaiset lisäkertausharjoituspäivät takaavat reserviläisten osaamisen ja toimintakyvyn myös osana kehittyviä valmiusjoukkojamme. Niin ikään riittävän koulutuksen saaneet varusmiehet voivat osallistua sotilaallisen maanpuolustuksen piiriin kuuluviin valmiudellisiin tehtäviin. Tämä tuo lisän valmiudellemme. Emme elä suljetussa maailmassa ja omat voimavaramme ovat rajalliset. Yhteistyövaraisuuden, puolustusyhteistyön ja verkottumisen merkitys Suomen puolustukselle ja sen kehittämiselle on tänään suurempi kuin koskaan. Esille tähtäyhteydessä on syytä nostaa syvenevä sotilaallinen yhteistyö Ruotsin kanssa, joka tähtää molempien maiden puolustuksen ja myös Itämeren alueen turvallisuuden vahvistamiseen. Myös yhteistyö Naton kanssa etenee. Suomi kuuluu edistyneiden kumppanimaiden joukkoon ja on yksi kolmesta yksilöllisen kumppanuusohjelman Individual Tailored Roadmapin pilottimaista. Puolustusyhteistyön konkreettisimpina ilmentyminä puolustusvoimien arjessa ovat joukkomme kriisinhallintaoperaatioissa sekä kansainvälisissä harjoituksissa. RDOHR. Ett viktigt framsteg inom försvarssamarbetets närmaste framtid är lagstiftningen som är uppe till riksdagsbehandling om lämnande och mottagande av militärt eller annat bistånd till respektive från länder utanför Finlands gränser. I och med ändringen i lagstiftningen skulle försvarsmakten till exempel på Sveriges begäran kunna delta i operationer som berör dess territoriella integritet eller på motsvarande sätt skulle Finland kunna begära sådant stöd av Sverige. Puolustuskyvyn mitoittamisessa on tarpeesta huolimatta otettava huomioon taloudelliset realiteetit. Vuonna 2012 käynnistetyssä ja runsaat puolitoista vuotta sitten lopullisesti toimeenpannossa puolustusvoimauudistuksessa oli tavoitteena säästää kustannuksista ja tasapainottaa kulurakenteemme henkilöstötoiminta ja materiaalimenojen kesken. Uudistuksessa henkilöstöä karsittiin 17%. Uudistuksen toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet täyttyvät lyhyellä aikatähtäimellä, mutta tehdyt toimet eivät kuitenkaan pitkällä aikavälillä riitä alati kallistuvan puolustusmateriaalin uudistamiseen tarpeita vastaavasti. Puolustusvoimien suorituskykyjä kehitetään pitkäjänteisesti. Rajallinen budjetti ei mahdollista kaikkien suorituskykyjen kehittämistä samanaikaisesti. Suurimpien ja tärkeimpien järjestelmien hankinnat tulee tästä syystä aikauttaa ja asettaa tärkeysjärjestykseen eri puolustusharjojen välillä pitkällä aikajänteellä. Tavoitteena on tasapainoinen suorituskykykokonaisuus. Merivoimien laivue 2020 ja ilmavoimien hävittäjäkaluston korvaaminen sijoittuvat tulevaisuudessa 2020-luvulle. Niitä ennen tulee saada toteutettua maavoimien merkittävimmät tulivoimaan ja liikkuvuuteen keskittyvät hankkeet. Laivue 2020 järjestelmällä korvataan 7 elinkaarensa päässä olevaa alusta. 2020-luvulla ikääntyneenä poistuvien suorituskykyjen korvaaminen on edellytys meripuolustuksen tehtävien toteuttamiseksi. Hornet-hävittäjäkaluston tekninen elikä päättyy 2020-luvun puolivälin jälkeen. Hornetien korvaamishankkeella parannetaan puolustusvoimien ilmapuolustus- ja kaukovaikuttamiskykyjä. Kuten parlamentaarisen selvitysryhmän niin kutsutussa Kanervan raportissa vuonna 2014 todettiin, strategisiin hankkeisiin tarvittavia rahallisia resursseja ei voida osoittaa puolustusvoimien materiaalibudjetista romahduttamatta nykyisen kaltaista puolustusjärjestelmän kokonaisuutta. Sillä hankkeiden suunniteltu yhteisarvo ylittää koko puolustusvoimien 12 vuoden päähän ulottuvan materiaalirahoituksen määrä. Strategiset hankkeet tulee tästä syystä rahoittaa erillisvaroin, mihin liittyvä päätöksenteko on kansallisellakin tasolla hyvin merkittävä. Puolustusjärjestelmämme perustuu yleiseen asevelvollisuuteen, joka oloissamme on osoittautunut kustannustehokkaaksi järjestelmäksi ylläpitää sekä rauhan että sodan ajan puolustuskyky.
Asevelvollisuus sitoo puolustusvoimat kiinteäksi osaksi yhteiskuntaa ja vaikuttaa merkittävällä tavalla myös kansalaisten kiinnostukseen puolustusvoimia kohtaan. Suurelle osalle aikuisväestöä puolustusvoimat on tuttu joko oman tai läheisen kokemuksen kautta. Asevelvollisuusperiaate on taannut puolustusvoimille myös erinomaisen palkatun henkilöstön rekrytointipohjan. Asevelvollisuuden edut on huomattu jälleen myös lähialueemme. Liettua palautti asevelvollisuuden vuonna 2015 ja Ruotsi ja Saksa ovat alkaneet tutkia jo kerran hylättyjen asevelvollisuusjärjestelmiensä palauttamista. Viimeisimmät tiedot puolustusvoimien asemasta asevelvollisten tai muiden kansalaisten silmissä viestivät puolustusvoimien onnistuneen tehtävissään varsin hyvin. Keväällä 2016 tehdyn kyselytutkimuksen tulosten perusteella suomalaiset luottavat puolustusvoimiin kaikista instituutioista eniten poliisin ohella. Merkille pantavaa on, että kansalaisten luottamus puolustusvoimiin ei ole laskenut aiemmista kyselykerroista huolimatta esimerkiksi varuskuntaverkoston harvenemisesta. Upseerin ammattiin valmistavaan sotatieteiden kandidaatin koulutusohjelmaan maanpuolustuskorkeakoulussa oli keväällä ennätysmäärä hakijoita, samoin kuin naisten vapaaehtoiseen asepalvelukseen. Myös vuoden 2016 ensimmäisen varusmiessaapumiserän loppukyselyjen kokonaiskeskiarvo on kaikkien aikojen paras. Tulokset antavat osviittaa, että tehdyt, välillä epämiellyttävätkin puolustusvoimia koskevat päätökset on kyetty perustelemaan ympäröivälle yhteiskunnalle ja että koulutuksen kehittämistoimet niin varusmiesten kuin reserviläisten osalta ovat olleet oikeansuuntaisia. Hyvän olon tunteeseen emme näiden tulosten edessä saa kuitenkaan tuudittautua, vaan asevelvollisten ja kansalaisten luottamus on ansaittava uudestaan joka päivä. Motivoitunut ja osaava palkattu henkilöstömme on avainasemassa luottamuksen ylläpidossa. Henkilöstön jaksamiseen tulee kiinnittää erityistä huomiota, sillä ihmiset joutuvat välillä työskentelemään kykyjensä ylärajoille tehtyjen henkilöstöpienennysten ja lisääntyvän työkuorman ristipaineessa. Puolustusvoimien koko ja mitoitus tehtäviin ja tarpeisiin nähden on saavuttanut minimitasonsa, kuten myös parlamentaarinen selvitysryhmä raportissaan vuodelta 2014 toteaa. Hyvät kuulijat, edellä esittämäni huomiot sotilaallisen maanpuolustuksen keinoista ja edellytyksistä vastata tämän päivän turvallisuusympäristöstä, taloudellisista reunaehdoista ja yhteiskunnallisista tekijöistä kumpuaviin haasteisiin voidaan kiteyttää sotilaallisen maanpuolustuksen kokonaisuutta kuvaavaan niin kutsuttuun Suomen malliin. Sotilaallinen maanpuolustus on osa kokonaisturvallisuutta, jonka ylläpitäminen edellyttää entistä kiinteämpää yhteistoimintaa yhteiskunnan eri toimijoiden kesken. Puolustuksemme perustana ovat edelleen tunnetut strategiset valintamme ja taustalla on aina kansalaisten vahva maanpuolustustahto. Puolustusratkaisumme kestää toimintaympäristön luomat haasteet, mutta puolustuksemme toteutusperiaatteita on aina syytä tarkistaa vastaamaan toimintaympäristön kehitystä. Ennaltaehkäisyyn ja tarvittaessa hyökkäyksen torjuntaan tarvitsemme sekä moderniin teknologian perustuvia kärkikykyjä että laajaa reserviä. Puolustusvoimien joukkojen määrä on aiempaa pienempi, mutta joukot ovat kokonaisuudessaan suorituskykyisempiä kuin aiemmin. Korkeassa valmiudessa ja tehokkailla ajanmukaisilla järjestelmillä varustetuilla kaikkien puolustushaarojen joukkoja sisältävillä valmiusjoukolla pyritään ensisijaisesti estämään tilanteen kiihtyminen aseelliseksi hyökkäykseksi Suomea vastaan. Tilanteen niin vaatiessa valmiusjoukoilla kyetään torjumaan Suomea vastaan tehty isku. Laajaan reserviin perustuvalla ja tarkoituksenmukaisella materiaalilla varustetulla alueellisilla joukoilla luodaan kyky vastata myös laajamittaisiin hyökkäyksiin. Kahdenvälinen ja monenkeskinen puolustusyhteistyö, mukaan lukien sotilaallisen avun vastaanottokyky, tukevat kotimaan puolustuksemme kehittämistä. Emme voi suunnitella puolustustamme ulkoisen avun varaan, mutta puolustusyhteistyöllä varmistamme yhteensopivuutemme ja sen myötä kykymme liittää apu puolustusjärjestelmään. Hyvät 218. valtakunnallisen maanpuolustuskurssin osanottajat, on hyvin arvokasta, että olette voineet varata kiireistänne huolimatta aikaa edessä olevalle kurssille.
Toivon, että kurssi saa teidät pohtimaan Suomelle tärkeitä turvallisuuskysymyksiä ja maanpuolustuksen asioita laajasti ja syventää tietoisuuttanne käsiteltävistä asioista. Kurssilla oppiminen ei perustu ainoastaan opettajien luentoihin tai vierailuiden aikana kuultuun ja nähtyyn, vaan mitä suurimmassa määrin myös toisten kurssilaisten esittämiin näkökantoihin esillä olevista kysymyksistä. Olkaa aktiivisia, tuokaa oma osaamisenne ja näkökantanne esiin kurssikeskusteluissa ja työryhmätöissä ja ottakaa opiksi toisten kurssilaisten huomioista. Toivotan teille antoisaa maanpuolustuskurssia. Hyvät maanpuolustuskurssille kutsutut kummikurssilaiset, arvoisa puolustusvoiman komentaja, hyvät naiset ja herrat, ärade kursdeltagare, mina damer och herrar. Kesäkuussa hallitus antoi eduskunnalle ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon. Selonteossa arvioitiin Suomen toimintaympäristöä sekä esiteltiin Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan keskeisiä linjauksia. Päämäärämme on vahvistaa Suomen kansainvälistä asemaa, turvata maamme itsenäisyys ja alueellinen koskemattomuus, parantaa suomalaisten turvallisuutta ja hyvinvointia sekä ylläpitää yhteiskunnan toimivuutta. Keskeinen tavoite päämäärään pääsemiseksi on pysyä sotilaallisten konfliktien ulkopuolella. Tavoitteeseen pääsemiseen pyritään ensisijaisesti aktiivisen, vakautta edistävän ulkopolitiikan keinoin sekä kattavan yhteistyön avulla. Viimeisen parin vuoden aikana toimintaympäristömme on kuitenkin muuttunut aiempaa turvattomammaksi. Euroopan ylle on levittäytynyt turvallisuuspoliittinen matala paine. Vielä toistaiseksi me täällä Suomessa olemme joutuneet kärsimään vain lisääntyneestä pilvisyydestä ja joistain kylmästä sodasta muistuttavista huuruista. Meidän on kuitenkin syytä varautua siihen, että geopoliittinen ilmasto voi muuttua entistä myrskyisemmäksi. Återkomsten av ett maktpolitiskt tänkande och aktiveringen av den militära verksamheten skapar instabilitet i Finlands omvärld. Den förändrade omvärlden kännetecknas av snabba förändringar och förutsägbarhet. Inte ens användning av militära maktmedel mot Finland eller hot om användning av dessa kan uteslutas. Därför måste vi som komplement till vår utrikespolitik och diplomati också upprätthålla en trovärdig nationell försvarsförmåga som motsvarar utmaningarna i vår säkerhetsmiljö. Puolustuskykymme on jo rauhan aikana muodostettava sellainen ennaltaehkäisevä pelote, että mahdollinen aseellinen hyökkäys maahamme arvioidaan yksinkertaisesti liian kalliiksi. Tähän teemaan liittyviä kysymyksiä arvioimme parhaillaan tekeillä olevassa puolustusselonteossa. Hyvät kuulijat, Suomi on sotilasliittoon kuulumaton maa. Sotilaallinen puolustuskykymme koostuu kaikkien puolustushaarojen maa-, meri- ja ilmavoimien suorituskyvystä. Mikäli joku näistä ei ole kunnossa, ei puolustus toimi. Kuluneen vuoden aikana merivoimien aluskaluston korvaamiseksi käynnistetty Laivue 2020-hanke ja ilmavoimien Hornet-kaluston korvaamiseen tähtävä HX-hanke ovat mediassa saaneet palstatilaa. Se on ymmärrettävää, sillä kyse on suurista, meille strategisesti tärkeistä hankkeista, joilla turvataan meri- ja ilmavoimien toimintakyky tulevina vuosikymmeninä. On tärkeää, että näille strategisille hankkeille osoitetaan niiden tarvitsemat resurssit. Maanpuolustuksen kokonaisuuden kannalta on keskeistä, että meri- ja ilmapuolustus säilyttävät toimintakykynsä. Vähemmälle mediahuomiolle on jäänyt tärkeimmän puolustushaaramme maavoimien kehittäminen, vaikka juuri sillä alalla tapahtuu tällä hetkellä eniten. Ennen pääosin ensi vuosikymmenelle ajoittuvia meri- ja ilmavoimien hankkeita on maavoimien vuoro. Voi sanoa, että tämä vaalikausi on maavoimien vaalikausi. Maavoimien suorituskyky on kehitetty ja kehitetään parhaillaan useilla merkittävillä hankinnoilla. Kehittämisen keskiössä ovat maavoimien operatiiviset joukot. Otan seuraavaksi esiin muutamia tuoreita ja meneillään olevia hankkeita,
materiaalisen valmiuden eri osa-alueilta. Maavoimien tehtävänä on torjua maahyökkäykset koko valtakunnan alueella. Se edellyttää samanaikaisesti sekä kaikkein korkeimman teknologisen suorituskyvyn rakentamista operatiivisille joukoille, että riittävää laajuutta alueellisten joukkojen varustamiseen. Suurimpia haasteita ovat aiheuttaneet ilmatorjunta, panssarintorjunta ja tykistöjärjestelmien vanheneminen. Osavastaus näistä jälkimmäiseen on maavoimien niin sanottu operatiivinen tykistöhanke, jonka myötä saamme osittain korvattua 20- ja 30-luvulla vanhenevaa tykistöämme. Hankkeen tavoitteena on mahdollistaa operatiivisten joukkojen tukeminen kauaskantoisella ja hyvän maasto- ja tieliikkuvuuden omaavalla tykistökalustolla. Uusi tykistöjärjestelmä on tarkoitus saada maavoimien käyttöön 20-luvun alkuun mennessä. Yhtenä vaihtoehtona on noussut esiin mahdollisuus, että tykistöjärjestelmä voitaisiin hankkia käytettynä. Se olisi kustannustehokas ratkaisu. Käytetyn materiaalin ostamisesta meillä on hyviä kokemuksia jo ennestäänkin. Esimerkiksi vuonna 2014 hankimme 100 käytettyä Leopard 2A6 taistelupanssarivaunua Hollannista. Kauppasumma oli 200 miljoonaa euroa. Teemme hyvät kaupat, teemme ne oikeaan aikaan. Muuttuneessa turvallisuustilanteessa yhtä hyvään sopimukseen tänä päivänä tuskin päästäisiin. Nyt Leopard-panssarivaunujen toimitukset ja operatiivinen käyttöönotto ovat kuitenkin käynnissä. Tehty hankinta tukee tärkeimpien operatiivisten joukkojen niin sanottua kohtaamistaistelukykyä pitkälle 30-luvulle asti. Muita maavoimien taistelukykyä parantavia hankintoja ovat muun muassa panssarintorjuntaohjukset ja lähipanssarintorjunta-aseet sekä raskaalle raketinheittimistölle hankitut uudet ja monipuolisemmat pitkän kantaman ampumatarvikkeet. Ilmatorjuntakykyä on ylläpidetty ottamalla hiljattain käyttöön NASAMS-ilmatorjuntaohjusjärjestelmä ja hankkimalla joukolle käytettyjä, mutta peruskunnostettuja lyhyen kantaman ilmatorjuntaohjuksia. Hävittäjätorjunnan ohella ilmatorjunta on tärkeä osa ilmapuolustuksen kokonaisuutta ja myös osa joukkojemme omasuojaa. Puutteita tälle alueelle jää edelleen, mutta erilaisten esimerkiksi pidemmän kantaman omaavien vaihtoehtojen selvittämistä jatketaan. Arvoisat kurssilaiset, paljon on tehty ja paljon tehdään maavoimien taistelukyvyn ylläpitämiseksi ja kehittämiseksi. Tarve olisi enempäänkin, mutta euro on ankara konsultti. Vaikka puolustusmateriaalimäärärahoja tällä vaalikaudella kasvatettiin, ei nykybudjetilla juuri enempään pystytä. Yksi asia, joka vielä kaipaa ratkaisua, on se, miten korvataan maavoimia tukenut pelotevaikutus, miinakauhu, joka menetettiin Ottawan sopimukseen liittymisen myötä. Ottawan sopimus, kuten tunnettua, kieltää jalkaväkimiinojen käytön, varastoinnin ja tuotannon. Siihen liittyminen oli virhe, mutta tämän virheen kanssa on demokratiassa elettävä. Maavoimille sopimukseen liittyminen tarkoitti huomattavaa suorituskyvyn menetystä. Osa menetetyistä kyvykkyyksistä on tähän päivään mennessä saatu korvattua eduskunnan tätä tarkoitusta varten myöntämän lisärahoituksen turvin. On hankittu muun muassa minilennokkoja, joita varmasti kyllä olisi muutenkin hankittu. Korvavilla hankinnolla ei kuitenkaan ole onnistuttu luomaan samaa alue- tai etenkään pelotevaikutusta, mikä jalkaväkimiinotteilla oli helposti ja kustannustehokkaasti aikaansaatavissa. Tarkoitan sitä jokaisen maahan tunkeutuvan vihollisen alitajunnassa vellovaa tunnetta, että jokainen askel voi olla viimeinen. Korvaavia ratkaisuja on etsitty ja kotimainen teollisuus on ollut siinä ilahduttavan aktiivinen. Jo tehtyjä kotimaiseen innovaatioon perustuvia tuotteita ovat muun muassa viuhka- ja raivaamisen estopanokset. Uudelle kotimaiselle innovoinnille on silti edelleen tilaa. Suorituskykyjen kehittäminen on jatkuva prosessi, eikä voida ajatella, että nyt on jalkaväkimiinat korvattu, nyt voimme huohtaa helpotuksesta, nyt voimme ripustaa rukkaset naulaan. Ei. Puolustusvoimissa onkin käynnistetty tutkimuskokonaisuus, jossa arvioidaan kotimaisen teollisuuden esittämän tuotekonsepti-idean jatkokehittämistä ja käytettävyyttä. Selvitys toteutetaan yhteistyössä teollisuuden kanssa vuosien 16 ja 17 aikana. Selvitystyö pohjautuu hallitusohjelman linjaukseen, jonka mukaan, lainaus,
Suomi ylläpitää laaja-alaisesti keskeisiin sotilaallisiin suorituskykyihin liittyvää kansallista teknologista osaamista sekä riittävää huoltovarmuutta ja puolustusteollisuutta. Tavoitteena on, että puolustusvoimat saisi uutta suorituskykyä ja mahdollisuuden korvata menetettyä alue- ja pelotevaikutusta nimenomaan kotimaisen puolustusteollisuuden innovaatioiden käyttöönotolla. Hyvät kurssilaiset, muuttunut turvallisuusympäristö haastaa meitä. Meidän on varauduttava ei-toivottuihin ja epätodennäköisiksi arvioituihin kehityskulkuihin. Maanpuolustuksesta huolehtiminen on yksi osa tätä varautumista. Sen lisäksi tarvitaan toimenpiteitä, joilla varaudutaan sotaa alhaisemman intensiteetin kriiseihin ja häiriötilanteisiin. Meillä Suomessa käytössä on kokonaisturvallisuuden malli, jossa varautuminen toteutetaan yhteistyössä eri viranomaisten sekä julkisen että yksityisen sektorin kanssa. Tämä kurssi, jolle teidät on valittu, on erinomainen tilaisuus syventää tietojanne niin maanpuolustuksesta kuin kokonaisturvallisuuden muistakin osa-alueista. Se on myös mahdollisuus oppia tuntemaan eri alojen asiantuntijoita ja verkostoitua muiden varautumisesta vastaavien avainhenkilöiden kanssa. Käyttäkää teille tarjottu tilaisuus hyödyksenne. Muistakaa myös nauttia teille kurssinne aikana tarjoutuvista ainutkertaisista elämyksistä. Toivotan teille antoisaa maanpuolustuskurssia ja önskar er en trevlig och angenehm försvarskurs.